Europarlamentaarikkona teen työkseni politiikkaa EU:ssa, mutta haluan toki osallistua välillä myös kotimaan politiikkaan, kun aikaa jää. Tässä suhteessa erityinen lempiharrastukseni on pakkoruotsin vastustaminen, mihin minulla Suomalaisuuden liiton puheenjohtajana on myös usein hyviä tilaisuuksia. Parhaillaankin keräämme muiden järjestöjen kanssa pakkoruotsin poistamiseksi kansalaisaloitetta, jolle voi jokainen antaa tukensa nettiosoitteessa ruotsivapaaehtoiseksi.fi. Olen käynyt kielikeskustelua ja erityisesti väitellyt pakkoruotsista jo pitkään, vuosien ajan. Kertaakaan en noiden vuosien aikana ole kuullut järkevää perustelua sille, miksi jokaisen suomalaisen olisi asuinpaikastaan, perhetaustastaan ja uratoiveistaan riippumatta hyödyllistä lukea ruotsia. Pakkoruotsin perusteluksi sanotaan muun muassa, että onhan muitakin pakkoaineita, vaikkapa pakkomatematiikka. Mutta tottahan kaikille pakkoaineille on myös oltava perusteluja. Yritäpä esimerkiksi selvitä elämästäsi tuntematta numeroita tai osaamatta lainkaan laskea yhteenlaskuja. Kun vertaa tätä matematiikan perustietojen tarvetta elämiseen ilman ruotsin kieltä, mikä on useimmille suomalaisille kuitenkin normaalia arkea, niin huomaat eron pakkoruotsin ja pakkomatematiikan mielekkyyden välillä. Useimmat suomalaiset toivovatkin ruotsin opiskelun vapaaehtoisuutta. Itse asiassa 63% viimeisimmän mielipidetiedustelun mukaan. Samankaltaisia tuloksia on gallupeissa saatu vuosikymmenien ajan. Silti pakkoruotsi on säilynyt lainsäädännössämme. Miksi? Keskeisin syy on siinä, etteivät useimmat kansalaiset kuitenkaan näe kielikysymystä tärkeimmäksi tekijäksi, kun he äänestävät vaaleissa. Tämän takia kansalaismielipide ei ole päässyt paljonkaan vaikuttamaan kielikysymykseen. Moni itse asiassa on minullekin ihmettellyt, miksi jaksan käydä keskustelua ja kiihkeäkin väittelyä Ruotsin vapaaehtoisuudesta niin paljon. Perustelen asiaa yleensä historialla. Kielikysymys on itse asiassa suomalaisen politiikan vanhin ongelma. Jo maamme ensimmäiset poliittiset puolueet, fennomaanit ja svekomaanit, ryhmittyivät 1800-luvulla nimenomaan kielikysymyksen ympärille. Ensin taisteltiin vuosikymmeniä siitä, voiko Suomessa suomen kieli koskaan tulla viralliseksi kieleksi, vai käytetäänkö vain ruotsia, kuten svekomaanit halusivat. Sitten taisteltiin yliopistoissa ja siitä, voiko suomeksi koskaan Suomessa saada korkeakoulutusta. Nyt taistellaan siitä, onko jokaisella suomalaisella myötäsyntyinen velvollisuus osata ruotsia, vaikkei itse henkilökohtaisesti kieltä tarvitsisikaan. Kielikysymys on siis aina ollut ja on yhä edelleen tärkeä. Ja kehotan kaikkia kansalaisia sitä omalta osaltaan pohtimaan. Poliitikot kyllä kuuntelevat, jos riittävän moni heiltä jotain vaatii. Ja jolleivät kuuntele, niin nykyään todella on mahdollista kerätä kansalaisaloite, minkä tahansa, huonoksi kokemansa lain muuttamiseksi. Siihen tosin tarvitaan 50 000 allekirjoitusta, joita mekin nyt ruotsivapaaehtoiseksi.fi-sivullamme keräämme. Mutta jos vaikka vain yksittäinenkin kansalainen saa nimet asiansa taakse kerättyä, niin sen jälkeen asia annetaan eduskunnan käsiteltäväksi.